Tapanen pistää sisään nopeasti Niskalalle uudelleen, Niskala ränniin ja sieltä löytyy Niko Tapanen. Tapanen jatkaa välivaaralle viivalle ja hyvin saatiin kiekko hyökkäysalueelle. Tapanen uudestaan, Tapanen pyöräyttää sinne Granlundille. Sitten lähtee välivaara, pistää loistavan syötön maalin kolmalle ja siellä on loistava syöttö Jyrki Välivaaralta Jarkko Immoselle, ylivoima maali Suomelle ja Suomi johtaa ottelua 1-0. Kun 13.54 ottelun ensimmäistä erää on pelattu, Jarkko Immosen toinen maali turnauksessa, mutta kyllä antoi Jyrki Välivaara loistavan syötön maalin kulmalle ja sillä maalilla Suomi 1-0 johtoon ylivoimamaali. Todella näyttävä, hieno suoritus, josta isot pisteet menevät MM-ensikertalaisille Jyrki Välivaaralle. Katsokaa Välivaaraa, hän lähtee nousemaan, ei suinkaan lauo, vaan antaa loistavasti maalin kulmalle kärkkyneelle Jarkko Immoselle, joka lataa turnauksen toisen maalinsa ja maajoukkueensa 25. maalin. Suomi johtaa ottelua 1-0 ja tekee jälleen ylivoimamaalin. Nyt sitä hyvää alivoimaa tarvitaan. Nokelainen ei voita kuitenkaan aloitusta. Kiekko tulee Rellisille. Christianis Lehrillis laukoo ja sinne menee. Latvia tasoittaa 1-1. Loistava komea veto aivan maalin kattoon ja Latvia tasoittaa ylivoimalla 1-1. Nyt se myrskyvaroitus sitten toteutui. Puolustaja Christianis Rellis maalin tekijänä. 30-vuotias Dynamo Riikan pelaaja lataa ajassa 33-36 1-1. Se oli myös ylivoimamaali. Aloitusvoitto, tärkeä aloitusvoitto. Ja sitten maskia on maalin edessä. Vigilis syöttää ja katsotaan kuinka siellä on komea maski. Ja aivan yläkulmaan painuu kiekko siitä vielä kerran. Ja ainahan siinä on se mahdollisuus, että se matkalla osuu johonkin. Mutta nyt ei osu, vaan painuu kyllä suoraan yläkulmaan. Ja Lassila ei näe mitään. Vasiljevs liukkuu maalin eteen. Sitten on Bujac. Sen jälkeen Rekis toisella puolella. Bujac keskustaan. Nyt tulee samanlainen tilanne ja laukaus tulee. Sieltä Suomi päästää pikkuisen liian helposti Latvian ja sinne se menee. Herberts Vasiljev siskee sieltä pomppukiekosta toisen ylivoimamaalin ja Latvia menee ottelussa 2-1 johtoon. Karmaiseva myrskyvaroitus Suomelle tulee näistä Latvian ylivoimista. Nyt se oli ohi mennyt laukaus ja siihen Herberts Vasiljev ensimmäisenä 42-19 peliaikaa käytetty. Se menee ohi näin. Ja sitten kyllä Lassila menee vaarallisesti siihen mailoineen myös väliin. Ja sitten siinä onnenkantamoisella tietysti niin kuin monta kertaa näissä tilanteissa tulee Bujacin laukaus siis ohi. Siinä on Lassila välissä. Siinä olisi päässyt Topi Jaakola helposti. Ja sitten kun se roiskaistaa sinne maalin eteen, niin sitten se myöskin roiskaistaan. Syöttö. Siinä haettiin Jarkko Immonen, mutta ei onnistu. Pitkä avaus nopeasti saman tien Immoselle. Immonen vie kiekon hyökkäysalueelle. Takaa tulee Granlund. Siinä on lähellä, että Jankipas pääsee karkuun. Sitten nopeasti Granlund uudelleen sisällä. Hän on jakanut loistavia passeja muutama kerran. Pistää jälleen sinne loistavasti. Joko nyt tulee hieno maali! Granlund jälleen ilmiömäisesti järjestää ja lopun pistää Niko Kapanen sisään. Ja Suomi tasoittaa kuin tasoittaakin ottelun 2-2. Ja kerta kaikkiaan 19-vuotias Mikael Granlund on nyt sellainen pelin aivot. Hän antaa syöttöjä ja niistä jatkosyöttöistä päästään naputtamaan. 52-51 Niko Kapanen tekee maajoukkueuransa 34 maalin. Katsokaa Granlundin passi. Immonen aivan loistava ylivoimamaali. Granlund pudottaa siihen rystylätyn. Katsokaa tämän nuorukaisen otteita. Siitä rystylätty. Immonen jatkaa ja tyhjä paikka. Ja nyt menee. Ei voi erehtyä siitä. Suomi tasoittaa ottelun 2-2. Hienon hienolla ylivoimamaalilla. Kaksi ylivoimamaalia ja kakkosylivoima on tänään ollut ylivoimainen. Immonen on Suomen aloittaja. Tässä ottelussa tehot 1+1 rakentanut Immonen. 29-vuotias Kaasanen pelaa 79. maaottelu Leijonan paidassa. Tehnyt tässä turnauksessa siis jo kaksi maalia, antanut yhden maalijohtaneen syötön. Ja nyt pitäisi Jarkko sitten pistää kiekko ensimmäisenä häkkiin. Ensimmäinen ampuja on aina avainampuja omalla tavallaan. Se loisi vähän painetta sitten kaverille varsinkin, kun pääsee vielä aloittamaan. Ja siitä lähtee jännitysnäytelmä liikkeelle. Jarkko Immonen, Suomi, Edgars Masalskis maalilla. Immonen jalataa komeasti häkkiin. Erittäin kylmäpäinen jäätävä ratkaisu Jarkko Immoselta. Ja siitä lähtee liikkeelle. Toivottavasti lähtee liikkeelle tulinen rangaistuslaukauskilpailu, jonka Suomi pystyisi viemään. Hieno avaus Immoselta. Ja sitten
Teemu Lassila. MM-kisojen ensikertainen luistelee nyt sitten sinne häkkiin ja katselee, että sieltä tulee hetken kuluttua Nisivis. Ihalkaa vielä Immosen upeaa ratkaisua. Laukaus lähtee ja se painuu verkon perikuolle. Alexander Nisivis, 34-vuotias Dynamo Minskin pelaaja, lähtee sitä rankkaria vetämään. Ja sitten seurataan, millä tavalla Nisivis tässä onnistuu. Kiertelee ja kaartelee ja harhauttaa. Ja Lassila, näettekö? Oi, oi! Sieltähän nappaa kiekon räpyläänsä niin, että heilahtaa. Ja siinä Teemu Lassila näyttää kylmäpäisyyttään. Hieno avaus Lassilalta, hieno torjunta. Ja seuraava Suomen ampuja on Mikko Koivu. Ja nythän tilanne on se, että nyt jos Koivu laittaisi vielä häkkiin, kun vielä ihailette vuorostaan Lassilan upeaa torjuntaa, niin silloin tulisi kovat paineet Latvialle. No niin Mikko, näytä mihin pystyt. Ja Mikko Koivu sitten rankkaria ampumaan. Oi, ja nostaa rystyn puolelta ylähäkkiin. Edgars Masalski, se ei ehdi sitä kuuluisaa kissaa sanoa. Ja Immonen ja Koivu ovat laittaneet kiekon verkkoon. Ja tämä tietää sitä, että jos seuraava Latvian ampuja ei onnistu, niin Suomi ottaa tässä voiton. Mutta se vaatii siis sitä, että sieltä se estetään, Mikko Koivun loistava rystynosto aivan yläpeltiin sinne. Ja sitten Lauris Dartsins, ei ollut vaikea arvata, että nämä kaksi sieltä ampuvat. Ja sitten Lassila pistää hanska heilumaan ja ottaa Dartsinsin kiekko kiinni vielä, niin homma on selvä. Dartsins ja Lassila torjuu ja homma on selvä. Suomi ottaa voiton nihkeiden vaiheiden jälkeen, mutta arvokkaan voiton. Niko Kapanen tasoittaa pelin ensinnäkin ajassa 52-51 ja sen jälkeen Jarkko Immonen ja Mikko Koivu lyövät lopputahdit ja Suomi voittaa rankkareilla ja se tietää sitä, että tässä lohkossa Tsekillä on 6 pinnaa, Suomella on 5 pistettä, Latvialla on 1 piste ja Tanskalla on 0 pistettä. Ja muistutetaan nyt se, että lohkovoitosta käydään kamppailu Suomen ja Tsekin välillä. Ja sitten Latvia ja Tanska ratkaisevat jatkoon menijänä.